Okei, nyt tässä on tää talvikenttä. Se on tällainen hiekkaläntti. Se nyt on tällainen vähän valkoisen näköinen. Ja sit jos tässä ei auto, niin sitten se on isompi tällainen kiviläntti. Huomaatte, että siinä on kiviä. Ja siellä näkyy on hevoset. Sitten mennään katsomaan sitä tallia. Täällä on vähän jäätä. Tuolla. Ja täällä on vähän kosteita. Ei täällä vähän melua saa välillä täällä, kun ollaan näin tien vieressä hevosten kanssa. Täällä ei nyt tällä hetkellä ole ketään laittaa valo päälle. Tuolla on heinävarasto. Tässä on niinku karsina. Sitten täällä on rottia ja hiiriä. Mutta tässä on namuja. Tässä on yksi karsina, se on nyt vähän tuolla. Tässä on nyt uudet tällaiset hakkaa. Tai taas vähän. No tätä ensimmäistä ei näy, se on nappiksen. Sitten vähän näkyy villin. Siinä roikkuu sellainen nauha tuossa noin. Sitä ei nyt ehkä näy, niin tässä on Minin. Tässä tämä lappu tässä. Tässä on villi, tässä on nappis. Tää. Sitä ei näy. Sitten tulee senni. Tässä. Sitten tässä on Sokrun. Puolikuun on tuolla sisällä, koska se on allerginen tälle pölylle. Niin. Tässä on sitten sellaista vähän ongelmaa niiden kanssa. Tässä on kengityspaikka tässä näin. Ja sitten täällä ei nyt tällä hetkellä taida olla heinää. Joo, ei. Siellä on ihan pimeätä. Okei. No. Mennään sitten pois, sammutetaan valot. Okei. Tää ovi kiinni. Se on ihan tuore vaan.